takaisin kohti aaveiden keskikohtaa. Siirry aivan oikeanpuoleisen aaveen eteen kasvokkain halausetäisyydelle. Kutsu koiraa ja ala keskustella aaveen kanssa. Aave keskustelee, älä katso, kutsu. Kai kutsu tänne. Aave juttelee kanssa. Kutsu vaan koiraa. Riisu aaveelta huppu takaa eteen vetäen. Koko ajan kutsu koiraa. Kai kutsu tänne näin. Tuu vaan. Tuu vaan. Kutsu koiraa. Kai kutsu tänne. Aavekin voi vähän houkutella koiraa. Hyvä, ja aave vastaa kontaktiin. Antaa kättä varovasti haistettavaksi. Hyvä. Ohjaaja, siirry toisen aaveen luokse. Älä ota koiraa kiinni. Siirry toisen aaveen luokse, houkuttele koira mukaan. Jutelkaa, riisu aaveelta huppu. Hyvä. Ja samalla lailla kontakti koiralle. Hyvä on, noin oli hieno. Hyvä. Voit ottaa kiinni ja tulla pois. Joo, nyt on. Hyvä, tulkaa. Joo, kyllä. Lelun jalkaan leikki. Toinen koira menossa. En mä katsoisi naista. Jatka leikittämistä. Älä puhu, mutta leikitä. Ja liiku. Ja yritä saada vielä leikki. Liiku itse, liiku. Hyvä. Sit voit kytkeä koira. Saada se lelu silleen piiloon takinalle. Onko siis hyvä? Joo, tapaan koira. Ja siihen paikkaan, älä mene yhtään läpi. Hyvä, sit voit kaivaa lelun esiin ja yrittää saada koiran vielä leikkiin. Nyt voit pitää jo ääntä. Nyt saat jutella koiralle ja kehua ja... Joo, hyvä. Ja nyt voit ihan noin innostaa sitä ja kehua. Kuvaus on ohi ja tää on vaan semmonen koiran palkkaaminen. Muuten oli niinku, oli oma itsensä. Kyllä, joo. Nyt oli aika paljon hajuja kyllä, se täytyy sanoa, että se niinku, tuntui välillä vähän keskittyä enemmän niin. Että, Eikö sekin ole sitä itseensä? on, no joo, ehkä vielä pikkusen tavallista enemmän. Että. Selvä. Katsotaan sitten mitä me saatiin tänään paperille. Tässähän katsotaan koiran sosiaalisuutta. Eli lähinnä vierata ihmisiä kohtaan
miten se ottaa kontaktia tuossa alussa, lähteekö se mukaan, kuinka se tietää käsittelyn, mitä hyötyä sillä on sitten siitä tai haittaa, että ihmisiä on tuolla muualla pitkin rataa, etäleikkiä on kaukana oleva ihminen, aaveiden sisältä paljastuu ihmisiä, että kuinka se niistä sitten tykkää. Niin tämä ei välttämättä ole mikään hirveän sosiaalinen koira, eli ei se niinku vihaa mitään vielä ihmisiä, mutta ei se tarvi niitä. Tervehtii kyllä ja hyväksyy kontaktin, ei siinä mitään, mutta ei se välitä sen enempää syventää. Ja sitten kun tuossa piti lähteä mukaan, niin mieluummin se olisi sun kanssa jäänyt. Kyllä vähän vasten tahtoisesti lähti mukaan ja halusi äkkiä takaisin. Ja sitten ei halunnut, että käsitellään. Se vähän otti itseään siitä, kun se vietiin sun luota pois. Ja sitten kun sen jälkeen nyt piti vielä käsitellä, niin se kertoi ihan selkeästi, että ei kiitos. Mutta sitten taas tuolla kun menitte sitten moikkaan se etäleikkiä, niin siihen se meni häntä heilahti ja samaten tuossa aaveilla, niin kun se sitten totesi, että on ihmisiä, niin hän otti kontaktia ja häntä heilahti. Leikkihalua. Kyllä se leikkihalua joo, jos se tosiaan vaatii sen äänen. Joo. Eli kyllähän se tosi juoksi ihan innokkaasti. Ja meni esineelle ja molemmilla kerroilla sekä alussa että lopussa, niin otti sen esineen vähän varovasti hitaasti, mutta otti sen suuhunsa ja toisen sulle. Eli kyllä se leikkihalu on tänään täällä näyttänyt. Mutta sen sijaan tuossa puruotetta ei ihan kauheasti. Eli se ei suostunut, tietenkin kun oli vieras ihminen, joka siinä ihmeellisesti hillu, niin ei lähtenyt sen taisteluleikkiin mukaan tuossa nähtiin minkälaista puruotea. Mutta tuossa mitä nähtiin, niin varmaan semmoinen hautaanomainen. Ja itse asiassa se ei ole, niinku, yleensä ei ole hirveästi vetoleikkiä siis niinku tehty. Niin. Et sekin tietysti. Takaa jo. Joo, kiinnosti kyllä. Ensimmäisellä kerralla meni sillä vähän rauhallisemmin sinne. Vähän miettii ensin mikä tää on, meni perille ja nosti sen esineen sieltä ylös, mutta viiveellä. Toisella kerralla meni sitten tiesi mistä on kysymys ja meni täysiä. Joo, kyllä. Ja sitten otti taas sen esineen ja toikin sen sulle, mutta tässä kun katsotaan se, että miten se tarttuu sen, jos se tarttuu siihen viiveellä, niin sen jälkeen ei enää lasketa sitä, vaikka se pitäisi se suussaan pitemmän aikaa, kun se on tarttunut siihen viiveellä. Kyllä se näköjään noutaja on. No sitten tässä aktiviteetissa, kun sä oot hiljaa, eikä katso koiraa, eikä ota mitään kontaktia, katsotaan miten se pystyy siihen rauhoittumaan. Niin se mieluummin se on jotain muuta tehnyt kuin sinä ollut. Joo. Olihan se aika rauhallinen, että eihän se ollut mikään hirveän rauhaton tai sillä lailla, mutta pikkusen touhutteli sen muuta ja sitten siinä vaiheessa kun seisoi paikallaan, niin sitten kuului sitä piippausta. Että vähän toiminnan mies kuitenkin. Kyllä. Etäleikkiä kiinnosti ja kovasti, se oli hyvin tarkkaan, kun katsoi tätä leikkiä, että se ei silmää varmaan muualle ääntänyt. Sitten oli niin kaukana, että ei sitten se leikki mene niin kaukana olevan ihmisen kanssa, ei tosiaan kiinnostanut, vaan jäi siihen vaan katselemaan. Tuossa on 40 metriä etäisyyttä, ja nähdään sitten, miten etääntyy. No sitten kun ruvetaan pelästyttelemään koiraa, niin yllätyksellä ja äänellä, niin sit se etääntyy kyllä. Eli silloin sen tapa toimia silloin, kun se pelästyy, on se, että se pakenee katsomatta yhtään, mitä se pakenee, vaan se vaan lähtee. Ja pakenee yli sen 5 metriä, mikä on se ensimmäinen raja. Mutta sitten kun se käy siellä jossakin, niin se lähtee kyllä omaehtoisesti saman tien tulee takaisinpäin. Se ei jää sinne mihinkään pöhkiin jonnekin, vaan se haluaisi kyllä tutustua sitten siihen, mitä se on pelästynyt. Mutta tarvii siellä sun apujas. Ja akreahan ei tosiaan ole näkynyt vielä tähän mennessä yhtään. Sitä tulee, välillähän tulee haalalle suuntaan kovastikin, joku suuttuu tuolla räminällekin. Joo, okei. Mutta se ei ole sitä käyttänyt vielä niissä yhtään. Sitten kun se on mennyt perille, tuli aika nopeasti tuonne haalarillekin, se meni kun sä olit siinä seisoit siinä vasta, että olit puolessa välissä kun meni räminällä. Eli sillä on se omaa uteliaisuutta ja halua selvittää tilanteita. Ja sitten kun se on selvittänyt, niin tuolla haalarilla pikkusen jäi jäljellä ja vielä pelkoa se molemmilla kerralla vähän sillä kohtaa mentiin nopeammin, missä se haalari oli niin ylöspäin noin. Vähän varmisteltiin, ettei se uudestaan sieltä lähde päälle. Ja kun sen sijaan taas räminällä ei minkään näköistä. Haalaria kohtaan jäi myöskin kiinnostusta vähän. Se varmisteli myöskin niin päin, pysyykö se varmasti siinä paikallaan. Sitten kun tuli noin aaveet, niin ne oli sitten vähän liikaa. Sitten piti ottaa vähän etäisyyttä enemmän. Sitten se rupesi käyttämään sitä akreetta. Kyllähän se siellä sitten on, kun se näkee tilanteen tarpeeksi vaaralliseksi. Kyllä se vähän yksin sut jätti siihen niiden kanssa. Säesti vaan siellä taustalla. Mutta se oli hyvin tosissaan siinä koko aika, vaikka se oli siellä kauempana ja se seurasi niitä todella tarkkaan molempia aaveita.
molempia vahti koko aika. Silmät oli aika vakavat. Joo. Joskin häntä oli sitä vähän puolessa välissä ja sitten se oli jo siellä alhaalla, se ei sitä hänellä tehostanut enää. Ja otti meistä, se silloin kelpasi vieraat ihmiset hyvin, se kävi hakemassa tukea testin ohjaajasta ja sitten meistä molemmista. Että, niin kaikki kelvattiin. No, mutta sitten taas kun sä kutsuit, niin sittenhän se tuli. Joo. Ei siinä mitään ja sitten itse otti kontaktin siihen ihmiseen. Joo. Että se myöskin hyvin luottaa siihen, että jos sun mielestä on ok, niin kyllä sitten voi tulla. Ampuminen, niin se ei palannut siihen leikkiin, eli se kiinnosti se laukaus. Vähän hämmensikin sitä silloin kun sä leikit. Sitten passiivissaan se sitten vaan kattelit, eihän se sen kummemmin mitään reagoinut. Mutta sen takia se on 4, koska tosiaan niin se vähän lukkiutui siihen laukaukseen niissä leikeissä, eikä sitten enää lähtenyt sun kanssa leikkiin. Oli ehkä oletusarvo, että jotain tapahtuu mielenkiintoista. Varmaan jotain pitäisi lentää. Niin, nimenomaan. Eli näin tänään. Joo. Ja täältä löytyy sitten tämä avain. Eli täältä sitten lukee vähän mitä tapahtuu, mutta eihän tänne kaikkea voi kirjoittaa. Eli mitä vähemmän tapahtuu tai hitaammin, niin on täällä lähempänä 1 puolta. Ja taas jos tapahtuu paljon tai nopeasti, niin sitten on lähempänä 5. Elikkä näin. Kiitoksia. Kiitoksia. Kiitos. Siinä on todistusaineisto.